No niin, päivää. Täällä ollaan taas uuden kesän kuvauksissa metsässä kuvaamassa aamukohtausta ja tuolla taustalla Elkku ja Noora harjoittelee kohtausta. Täällä testaillaan savukonetta parhaillaan. Kun kamera ajoo vetäis kuulkaa. Tästä näin tällä lailla. Ja ihan peristä. Sitten Miika pystyttää telttaa tuolla taustalla. Mitäs sujuu? Kuten huomaatte, niin meillä ei ole pulaa crewsta. Täällä ohjaaja hoitaa tällaisia normaaleja ohjaajan tehtäviä, eli pystyttää rekvisiittaa maastoa. Ihan normisetti meidän firmassa. Nyt se avautuu tuolla taas, mutta ei välitetä siitä. Mennään katsomaan. Tää on itse asiassa toinen teltta, minkä mä pystytän tänään, että toikin on mun käden jälkeen tuossa 2 metrin päässä. Tossa. Laajat. Korjataan sieltä. Ja hyvä katsojat, mulla on kajalia pärstässä tasan sen takia, että mä oon tosiaan tekemässä näytelmääkin tällä hetkellä ja tulin suoraan esityksestä tänne, eli en oo ryhtynyt rock-tähdeksi enkä meikkaamaan, että ei huolta. Se teltta on aivan Miika yrittää vaan sanoa, että se on ihan jäätävä Jonne Aaro.